Tuleekin. Tulossa. Joo, tulos kaikki. Pois vaan kaikki. Haettu sen Ymmärrän. Mitä vittu? Mitä vittu? Toi Joo, alkoi. Tuliko vitu eeppisen näköinen? No niin. Mikä hakemus aseen? No painoin kyllä tuonne, mutta se jotenkin lähti taaksepäin. Sit tuo hyppy. En mä, se lähti, se lähti tänne taaksepäin, kun hiiri osui vissiin tuon. aika kusessa ton takia nyt. Hävitään ehkä peli. Ei saatan, ei maha mitään. Tässä oikein voi defendaa. Kukaalla ois voinut tulla puolustaa? Ei sillä oikein voi puolustaa. Ei oikein. Tää! No kombottivat ulten. Keslove ultetti. Niin, mutta miten se veti noin kaukaa? Tonnehän mulla on lähelläkkäistä. Sillä on level 20. 20. Joo. Kyyki.